Joo, harmillista. Olin laskenut saavani 10% enemmän maitoa. Hinnat ovat heikot. Joo. Niin, laitumet ovat huonossa kunnossa. Sitä paitsi on harvinaisen kuivaa. Kyllä se siitä. Lehmissä ei ole vikaa. Kissat! Vieläkö ne ovat täällä? Minähän käskin toimita ne pois. Pois! Ei meillä ole varaa pitää kissanpoikasia latkimassa maitoa. Onko se sitten ihme? Lieneekö tuolla nyt niin väliä? No niin vähän kuin yksi pieni kissa maitoa juo. Pikkupuroista syntyy joki. Mehän sovimme, että voimme pitää yksi pentu. Muut on hävitettävä. Sääli, mutta asia ei voi auttaa. Minä vien tytölleni yhden tuon ja Larssonit he ottavat 2, niin he sanoivat, heillä on paljon rottia tänä vuonna ja yhden me voisimme pitää täällä navetassa. Tuo töpöhän tässä lähtee pois. Niin, mutta kai me 2 ruokimme siinä kuin yhdenkin. Ei missään nimessä. Tuosta ei ole mihinkään. Kuinka se on hännän kadottanut? En minä oikein tiedä. Ehkä rotat. Rotat? Näin. Avaita piti tulla tuomaan. Vai niin, jokos nyt on kesäloma ohi, loma pidetty ja sillä lailla. Johan se. Muu perhe lähti eilen. Niin kotiin Uppsalaan. Junalla joo. Tyttäreni Pirkko voi pahoin autossa. Oli vähän vielä töitä. Oli laskenut verkot. Keskenä se jäi kuistin tekokin. Ei, täytyy tästä lähteä kotiin päin, odottavat jo varmaan. Jaha, no, tervetuloa sitten ensi vuonna taas. Jokikissat mahtuu taskuun, toiset öisin metsästää. Ja kun rehdet värien laskuun, musta valko Gretelinin loppua et nää. Aina jotain keksii, jos kaikkea ei saa. Vaikka töpöhäntä voi sentään heiluttaa. Aina jotain keksii, jos kaikkea ei saa. Vaikka töpöhäntä voi sentään heiluttaa. Miau.
Miten matka meni? Pahinta, mitä olen kokenut. Mitä tapahtui? Älä koske. Mitä? No vaiti. Älkää puhuko. Luulin viime hetkeni tulleen. Vihanneskorissa on skorpioni. Häh? Tai jotain sen tapaista. Skorpioni? No, Onko niitä muka meillä? voi sitä sattua. Syksyisin. Ainakin jotain myrkyllistä. Aiotko sinä? Olen nyt varovainen. Tarvittaisiko poliisia? Minä kyllä hoidan tämän. Te pysytelkää kauempana. Kappas, hieno skorpioni, kun osaa naukuakin. Menikö täydestä? Kai minä tiesin, mitä siellä on. Kunnan pelottelin. Voi miten söpö. Saako sen ottaa syliin? Onko se meidän? Pidätkö sinä kotieläimistä? Vaivaahan niistä on. Koira olisi kyllä nastempi. Hei mikäs? Siellähän ei ole häntää. Hassua. Pelkkä pieni kahva. Älä kiusaa. Sen tulee paha mieli. Kiltit kullat. Kai me saamme pitää sen. Ja pitää katsoa, miten se käyttäytyy. Juhuu! Katso, eikö se olekin söpö? Rusetti. Ei kissa enää voi pitää rusettia. Voihan.
koska sinä olet leijonan rusetti kaulassa. Kyllä sinulle rusetti sopii. Pikku. Sinullahan ei ole nimeä. Miksi me kutsumme sitä? Eikö se voisi olla missä? Hölmöä. Sokrates on hyvä nimi. Ei varmaa. Perinteikäs nimi. Tiedättekö, kuka hän oli? En. Ja nyt minä annan sille nimen Pekka. Pekka Töpöhäntä. Pah. Onko kissa kaheli? Varmaankin. Ei maalaiskissaa voi pitää ihmisasunnossa. Hyi, Pekka! Tuokaa kissa tänne, niin minä kyllä... Au. Pekka, älä häiritse kun luen. Osaatko sinä lukea? Sanohan A. Hienoa. Ja tämä on B. Osaatko sanoa B? Äiti, Olli, Pekka melkein osaa lukea. Hieno poika. Nyt sitten valot tuhannet myös tänne Pohjolaan. Ja taivaan... Taasko se kissa pelehtii? Etkö sinä tuota tajua? Sehän oppii laulamaan. Maalislauluja. Kamala! Katsohan, Pekka, mitä ostin sinulle. Eikö se ole hieno? Tänään sinä pääset ulos. Pekka, tule!
Tänne! Apua! Miten sen kävi, Kattiparan? Ei Katille käynyt mitenkään, mutta häntä siltä jäi. Älä nyt. Taas ne on jossain. Pilli ja pulla, missä ne nyt on? Pilli ja pulla! Tullaan tujauksessa. Kuiskeessa tullaan. Pö! Se on kamalaa. Se on ihan hirveää. Älkää säheltäkö. Joku ajaa rottia meidän pihalla. Joku ajaa meidän rottia pihalla. Kuinka Helkka? Onko se iso? Ei se kovin. Ei niin kuin sinä. Mitä sinä? Etkö sinä aio? Hienoa! Saara se, Nisse! Saara se! Ei mitään hätää, jätkät. Tilanne hallinnassa. Tämä on reilu kissa. Tattis! Kappas. Sinäpä sen sanoit. Kappas. Ha! Kukas me on, hä? Tajuatko sinä, mikä on reviiri? En. Selitä. Hölmö. Reviiri on yksityisalue. Ja tämä on minun Reviiri. Minä olen Monni. Olen Kulmakunnan kaunein kissa. Ja koko Uppsalan. Monni kaunein kolli on. Monnin voima verraton. Minä olen Pekka. Typerä nimi. Vai, Pillipulla? Aivan älytön. Aivan ällö. Kuinka uskallat metsästää rottia minun maallani? En minä tiennyt. Huvin vuoksi. Jaha, sinä taidat olla tyhmä. Taidatkin olla maalta. Olen. Ja nyt kotikissa.
Äidin lellikkä ja kaikki kotikissat. Juu, äidin kodikkeja. Kodin leinikkejä. Minä olen hyvä kamu. Ai, minkälainen häntä! Tämä sinun pihasi on mukavalla paikalla. Tiedäthän, että häntä on kissan koristeista uljain. Tyylin näet hännän päästä. Ennen rotaton kuin hännätön. Joskus hänestä voi olla jopa haittaakin. Ja leukavakin. Terve, pojat. Sinua minä en tunnekaan. Minä olen Pekka. Pekka Töpöhäntä. Pekka riittää. Sehän on maalta. Hän on mukavan näköinen. Ehkä me tapaamme. Linnanpuistikossa on tanssit ensi lauantai-iltana. Hän oli mukava. Kuka hän on? Maija, maitoparta. Pekka, oletko musikaalinen? Jo vain. Ihan niin. Annanpa sinulle neuvon. Voit tehdä vaikutuksen Maija maitopartaan. Laulu on hänelle mieleen. Serenaadi hänelle. Ai jaa. Sinä olet oikein reilu, Monni. No hei sitten. Kyllä vaan. Eihän Maija pidä laulusta ollenkaan. Sen sinäkin jouduit tuntemaan. Hiljaa, emakon korvat. Maija pitää laulusta. Mutta hänen isäntänsä Ei pidä. Ei pane kiinni. tahdon hiusvoiteeni. Kun Pekka on saanut pullatuuniin, tulenkin minä. Takakautta. Kuuriohjelma. Katso kuuta. Minun tekisi mieli mennä puutarhaan. Jaa. No mikä ettei, eukkoseni. Voi kuinka kirkkaana kuut loistaa, kaupungin maa se pukee hohteeseen. Kuulkaa. Jollei tuollaista palkita vesiryöpyllä, minä lupaan syödä tämän kukkapuskan. Häh? Taasko täällä on vieraita kissoja ulvomassa? Oletko hullu? Ei täällä saa missään tapauksessa laulaa. Ei saa vai? Mutta Monni sanoi... Sinulla on kaunis ääni. Tahtoisitko tulla tänne ylös käymään maistamaan silakkaa? Se oli sen serenaadin loppu. Nyt aloitetaankin toinen. Joko taas? Mitä tuo? Siellä se on se rontti. Nyt se saa opetuksen. Iltaa, kaunis Maija. Näethän toki,
miten kaunis on Kuutamon hohde. Ja se on Monni. Älä huoli Monnista. Sinä laulat paljon paremmin. Jos joku sanoo sanankaan, revin sen. Emme hiiren hiiskahdakaan. Emme kissan karjaisekaan. Anteeksi. Anteeksi. Anteeksi vain. Mahtaako harjukuja olla täällä päin? Tässä se on. Ai, sehän on hienoa. Täällähän on tänään se kokous. Metsäkulman murre. Minä olen. Joo, sen tuntee hajusta. Ja sinä, olet tarkkailija Nulla vai? Oletpas kasvanut. Jaha, pikkurollekin on päässyt kokoukseen. Niin, hänhän on jo iso poika. Piku tahtoo nähdä hampaariolle. paksupäät, kuulkaahan. Eräistä syistä olemme joutuneet viime aikoina koko kaupungin pilkattavaksi. En tahdo mainita nimiä. Nimittäin Pekka. Pekkaa nimittäin. Pääkikrrr. Tosiaankin. Tietyillä kotikissoilla, jotka elävät laiskoina, on taipumus kuvitella olevansa jotain. Olevansa älykkäämpiä ja jotain enemmän kuin me. Johan on räävitöntä, kyllä minä ainakin haluan, Minä että hyväksy ollenkaan tuollaista. Eihän tollaista voi sulattaa. Mitä ihmettä? Emmekö me ole yhtä välkkyjä kuin eräät, joilta kaiken lisäksi puuttuu häntä? Juu, aivan varmasti. minä kun en ainakaan aio missään tapauksessa täällä suvaita mitään vieraita katteja. Tälle meidän on tehtävä jotain. Se on sietämätöntä. Sen takia me juuri olemme täällä tänään. Ensi lauantaina on kevätjuhla. Muistattehan? Minä ajattelin, että järjestäisimme ohjelmaa hiukan enemmän kuin yleensä. Pieni yleissivistyskilpa. Sivuyleistyskilpa vai mitä? Aivan niin, siansilava kalpa. Kilpailu, no, jossa me voimme näyttää oman ylivoimamme myös älyn suhteen. Jokainen opettelee kertotaulun etu- ja takaperin. Kas siinä sana paikallaan. Etukertotaulua maalaamaan. Niin, kai silti on tanssia niin kuin ennen. Toki. Onko Maus Setti soittamassa? Ei, eräs parempi orkesteri. Onko muuta? On. Ja Laaban Tähtitorninmäeltä? Jos on jokin tauko tai voisin soittaa uuden sonaattini pianolle. Varmasti. Juuri. Ei ole taukoja. Muuta kysyttävää? No, ei ole. Asia selvä. Vesi alla. Ensi lauantaina. Mutta silloinhan on samaan aikaan vapunaattokin. Niin, kyllä se monni osaa. Laittaisinkohan minä vihreää luomiväriä vai? Rolle, mitä sä teet? Siinä pihassa on villieläimiä. Hei, kato nyt. Bulldoggi Berntson, siellä vaanii, tiedäksä siellä vaanii hengenvaara. Tajuatko, mitä tapahtuu, jos joudut tuollaisen lähelle? Hän tulee. Entäs lappu? Lappu. Hei Pekka, on lähdetty käveleen. No mikä ettei. Hieno auringonpaiste. Tulikin mieleen, mulla on sulle lappu. Jaha, mikähän se on? Monni pyysi luovuttaa sen. Se on erityiskutsu. Kevätjuhlaan lauantaina. Ai jaa, sehän on tosi reilua. Monni on sentään aika kaveri. Tule toki.
Totta kai sitä tullaan, kun nää erityisesti kutsutaan. Saanko pyytää hiljaisuutta? Kuulemme Silakan ylistyslaulun. Elikkä Till strömmingens lov. O strömming, du blanka, du stolta, du visa, som summit och simmit och samt, mot ett mål som fördolts för ditt stim och ditt stam. Namn, namn, namn. Ja, dig vill jag lova att ära och spisa. Ja, tack för att du kommit fram. Tack och namn, namn, namn. Namn, namn, namn. Onko se tullut? Mutta missä on tanssiorkesteri? Jos on tarpeellista, minulla on uusi kappale odottaessa. Kiitos. Tässä he ovat. Musta kissa! Kyllä. En minä oikein osaa, mitä nyt vähän on tullut sheikattua. Sinussahan on tyyliä. Tango. Voinko olla avuksi? Jos tärkeintä tangossa onkin tyyli sekä lento ja taipuu ja haipuu, tuo lyyli niin hento. Ei joutua sittenkään saa. Valtaan harhain oppimaan joutuu. Myöhään tai varhain. Tangon tahdin antamaan on häntä parhain. Meillä päin tanssataan tällä tapaa. Hei. Tämähän on tangoa. Hambo. Ei se töpöhäntä. Yäk, mihin siitä on? Sitä paitsi kyllä minulla on Uppsalan mittavin. Ei ihanko totta? On Ullaseni. Pieleen meni. Muuten olisin voittanut.
Joskus on tylsä olla hännätön. Hännätönkö olet? Ja miksi niin? Häntiä ja häntiä. Itse olet kissaton. Niin, häntä ilman kissaa. Vielä pahempaa. Pääsi auki. Menin takalukkoon. Kyllähän minä autan. Koa et pure. Älä ole myrkyllinen, mutta kiitos kuitenkin. Minä olen hukassa, kun menen takalukkoon. Tätä sinä et tehnyt turhaan. Kalle ei unohda. Kalle kyykäärme kankaan päästä. Nyt ratkeaa kaupungin välkyimmän kissan arvo. Ketkä uskaltavat osallistua arvuukilpaan? Tänne vain. Ruumiillinen rasitus ei ole tarpeen, vain aivot. No, Metsäkulman murre, sinähän tiedät kaiken. Ei, aina minä kehtaa. Ei, älkää nyt, ei. Hyvä murje! Ja paras voittakoon, aiheena päässä lasku. Ai jaa, en minä oikein tiedä. Tehtävät esittää haamuääni. 2 kertaa 4. Laban. Oikein. Jaha, seuraavina kilpailevat Pilli ja Pulla. 11 kertaa 6. Väärin. Jästipäät. Mutta niinhän sinä sanoit. 77. Petkutusta! Pilli ja Pulla kuulivat väärin, koska haamuääni on käheä. Uusitaan kysymys. 2 kertaa 2. Ei, väärin. Kaaliaivot! Minä kynsin teidät. Sinä opetit väärin. Me teimme oikein. Murre on kuulemma erehtymätön, joten pikkutehtävämme ei voi olla vaikea. 3 kertaa 5. 3 kertaa 5. Ja. Se ei ole vaikeaa. Sehän vastauksen voi saada monellakin tapaa. Jos me käytämme logaritmia, saamme oletettavasti saman vastauksen kuin intrapolaatiolla. Ja jos taas sitten palaamme tähän, että Euklides aikana... Ei ole tarpeen. Vastaa vain kysymykseen, miten paljon 3 kertaa 5 on. 1, 2, 3, ei. 1, 2, 3, 4, eli ei. 1, 0, 0,3, 15. Yksi yhtä paljon kuin 1, 2. Ehkä pieni arvaus auttaa. Nyt minä voin tietää sen tarkkaan. Minulta pilkku katosi, missä pilkku. Hetki, 2, 7, ei, 9. Valitan. 4, desimaali. No. Seuraava potilaamme, sotilaamme tietenkin, onkin nainen. Rauha. 2 kertaa 2. Ai. Sitä ei löydy mistään. Mitä niin? Lunttia. Tarkoitan tuttia. Niin pikkurollea varten. Voiko Rauha antaa vastauksen väitellen? Saisinko kuulla kysymyksen uudestaan? 2 kertaa 2. No? Mutta jos sulla on 2 dakkia, sä jaat ne 2. Mitä sä saat? Pyttipannua. Pitsipallua! Siinä on syy se koko juttu. Miksi et auttanut minua?
Ja nyt seuraakin kilpailun varsinainen mitä puhunkaan? Tarkoitan finaali. Pekka Töpöhäntä. Mitä mahtaa kertotaululle kuulua? No, eiköhän tuo sujune, mutta vastaisin suullisesti. Haamuääni, ole hyvä. 17 kertaa 308. Tuo ei ole reilua. Eipä taida häntä riittää. Eikö se hännästä? Siitä vaan. Yritä pois! Yritä pois! Käyttäisit häntä! Psst. Sain sen lasketuksi. Töpö tänne. Oikein! Kissan karvat. Mikä häntä? Pekkahan huijaa! Fuskua! Petkuhuiputusta! Mitä näen? Merkillistä! Mitä? Väärennetty irtovalehäntä! Kalleko väärennetty? Palkintona sitkeä rotta! Vastalause, petkutusta! Ei mitään petkutusta. Kyseessä oli päässä lasku, eikä siihen kyllä yleensä käytetä häntää. Joo, ihan oikein. Pekka vastasi rehellisesti. Päässä laskuaan se oli. Siksi rauha ei pärjännyt. Uss, ota pois tuo. Varo, paukapää! Sinulla oli Uppsalan pisin häntä. Nyt se on paksuinkin. Vai niin. Malttakaahan, kunhan minä paranen. Ei, Pekka. Kakku ei ole sinulle. Mutta jos olet kiltti, saat maistaa vähän huomenna. Ollilla on syntymäpäivä. Samaan aikaan. Paukapäät! Pillise! Minä vedin samaan aikaan. Riittää.
teotet. No niin, ilkeä Pekka, saisit hävetä, kun Ollin syntymäpäiväkakku on pilalla. Eihän tuo voi asua ihmisasunnossa. Alahan selittää, Pekka. Mitä se vielä keksii? Kai se on lukittava vaatehuoneeseen yöksi. Se on vähän liikaa. Kai se jotain saa kärsiä kakkuni syömisestä. Ihanaa. Monni on aika reilu. Antaa meille ruoasta. Ilmahyökkäys. Ei se on kissa. Mieluummin ilmahyökkäys. Ei, nyt riittää. Kissa saa lähteä talosta. Tulipalo! Voi Pekka. Kissa meidät tosiaan herätti. Se oli hyvin tehty. Luultavasti se pelasti teidät. Anteeksi, pikku Pekka. En minä enää ole vihainen. Sinä saat kuohukermaa koko viikon. Minä tein tämän. Se on sinun maailman urheimman kissa. Sankariteosta sinä sanotaan.
Uusi kakku on varmaan mehukkaampi kuin vanha. Tehkää loppu tuosta metelistä! Voi pojat, mitkä jamit. Siitä vaan sekaan vaan. Mikäs tuo on? Minä sain mitali. Jaha, mistä ne? Tuli sammutettua tulipalo. Tulipalon. No, mitäpä tuosta. Sammuttaahan sitä, jos jossain alkaa palaa. Vai mitä? Se on Pekka. Pekkahan se on. Kuinka se uskaltaa tulla tänne näin minun? Hei seis, karkuun! Mikäs nyt on? Monni! Rauhoittukaa. Ei mitään hätää. Kyllä minä suojelen. Sinä oikein sönkötät, hä? Etkö muista, että Harjukujan takapiha on Monnin reviiri? Jos minä olisin sinä, en uhoaisi ihan noin paljon. Olen lukenut läksyjä Pirkon kanssa. Älä uudelleen tei. Vai lukenut läksyjä? Yhdessä kerran Pirkon. Entäs sitten, hä? Ja kaikille on olemassa joka miehen oikeus. Oikein. Tyhmintä. Mitä olen kuullut? Se antaa luvan olla missä tahansa. Sen tietävät kaikki oppineetkin. Bravo! Oikein. Roskaa! Kuulit väärin. Se on joka hännän oikeus. Ihan täsmälleen. Ihan hännälleen. Neuvoisin sinua, kavereinesi, katoamaan pihasta. Metelöikää muualla. Häh? Jääkunnissa! Rauhoituhan piirun verran. Minä menen mihin tahdon. Minulla on sentään mitali. Häh? Se on saatu sankariteoista. Pyhempi. Pyhäin. Miten niin? Sain sen, kun sammutin tulipalon. Sinä? Sinäkö sammutit? Hännälläsikö? Hännällä. Väärin luettu. Se on nirppanokkaisuudesta. Nokka. Nirppa. Ihan roskamitali. Ei, toista se on. Kultamitali KM. KM-tulta. KM. Mitä se on? Yleisurheilun kissamestaruus. Joka sellaisen mitalin voittaa, on jo jonkin arvoinen. Niin. Toiset taitavat aristaa liikaa. Mikä se KM oikein on? Ei sellaista olekaan. Uunot! KM:n perustin minä. Nyt minä näytän Töpöhännälle. Lopullisesti. Raulapäät, liikettä! Nyt me tästä sitten lähdemmekin panemaan asioita oikeaan järjestykseen.
Hän huiputtaa, Pekka. Tahto, konnudet silloin mielessä. Minä en voi peräytyä enää. Voi pojat, silloinhan koko kaupunki saisi nauraa minun raukkamaisuudelleni. Jaa, pakko. Teet niin kuin teet, Pekka. Vielä minä sille näytän. Hän on niin leuhka, ettei sitä kestä kukaan. Hänelle täytyy näyttää. Näyttää on oikein, oikein on näyttää. Huomenna mestaruuskilpailuissa. Näittekö? Kuulan työntökuula. Paitsi Pekalle. Hän työntää tuolla. Katsokaa tätä. Mitä Pikku Ulla nyt sanoo? Oi, mutta tästähän tulee hauskaa. Juu, mä levitän julisteita, niin sit tulee paljon väkeä. Muistakaa siamilaiset. Se on selvä, ei huolta. Minä voin soittaa vastasävelletyn. Tervetuloa kaikki tähän historialliseen tilaisuuteen, jossa ratkeaa, kuka on Uppsalan nopein, voimakkain ja kestävin kissa. Ensimmäiset uppsalalaiset kissamestaruuskisat pyörähtävät käyntiin ja kaikenikäiset urheilukissat kilpailevat lajeinaan pikajuoksu, kuulantyöntö ja estejuoksu. Yhteistuloksessa paras saa palkinnon, jonka ojentaa yksinvaltias ylituomari Tuomiokirkon vanha Maija. Hän on reilu. On, mutta sekä sokea että kuuro. Kisat voivat alkaa. Paras kissa voittakoon. Mikä sääli. Ainuttakaan muuta pukua ei ole jäljellä. Ei. En minä tätä voi pitää. Kappas, mitä minä sanoin? Hännättömät ovat raukkoja. Hän pelkää jäävänsä huonoimmaksi. Varmasti en. Ja näin lähtee Tähtitorninmäen laavan. Täysi vauhti alusta asti ja ponnistus nyt. 1, 2, 3 ja maantulo siinä. Sitten odotetaan tulosta. 8 metriä laavan Tähtitorninmäeltä. Sitten näemme Monnin itse teossa. Nopea vauhti, uskomattoman nopea. 1, 2, 3, noin. Mitkä loikat! Tästä tulee 2-numeroinen luku. $19. Monni loistotulos. Seuraavana Pekka Töpöhäntä. Pelkkä Pekka. Hetkinen. Hyppäätkö mukaan ilman piikkareita? Piikkareita? Niin. Niitä käyttävät kaikki huippu-urheilijat. No, voit saada minulta oikein hyvät. Se on horjakilttiä. Typerys. Se ei tiedä, että piikit ovat sisäänpäin. Katsotaanpa Pekan suoritusta. Ahaa, hiukan rosoinen lähtö. Saammepa nähdä. Ponnistus nyt. Ai. 3 metriä. No kun kengät, kun... Syytä vain kenkiä. Häntä se siitä puuttui. Monni siirtyy johtoon! Uusi kissaennätys! Se on pommi, siitä ei vaaraa. Jaha, ja mitkähän ovat Pekan mahdollisuudet? Näinkö painava se on?
Koeta vielä. Jaa, taitaa puuttua lihaksia. Kaksi metriä. Voitto on Monnin. Estejuoksun viimeinen erä. Valmiina, lähtölaukaus pamahtaa. Eikä mitään piikkareita. Nyt Monni potut pottuina. Ja niin he lähtevät. Monni saa hienon lähdön ja asettuu johtoon. Perässään Riku. Sitten... hetkinen, nyt Pekka kiristää ja lähenee. Pekka pääsee Monnin rinnalle ja niin he katoavat pensaikkoon. Pääseekö Pekka Monnin ohi? Juuri nyt emme näe mitään. Jännitys on sietämätön. Kuka ilmestyy ensimmäisenä kaarteesta kentälle? Pekkako vai... Nyt tulee Monni. Yksin. Pekka on ilmeisestikin jäänyt. Ei, nyt tulee. Hän tulee. Vauhti on kovaa, vauhti on melkoinen. Hän tavoittaa Monnin etumatkaa. Ja Monni tulee ensimmäiselle esteelle. Kuten näette, olemme saaneet apua Sieminjengiltä. Alemmas. Ja Monni näyttää hyvin väsyneeltä, mutta sujahtaa silti keveästi yli. Pekalla näyttää olevan vaikeuksia. Kaatuuko hän? Ei, hän pääsee tasapainon. Ja nyt hän parantaa vauhtia. Melkoinen kiri, muuta ei voi sanoa. Hän saavuttaa. Hän ohittaa Monnin. Ja nyt on vain vesihauta Pekan ja maalin välissä. Hän ponnistaa. Ei hän kaatuu. Pekka kaatuu. Ja Monni lähestyy maalia yksin. Pekka on taas jaloillaan. Hän ei auta periksi, mutta Monni lähestyy maalia ja Monni voittaa! Monni on voittanut kissamestaruuskisojen kultamitallin! Hetkinen! Entäs tuo? Petkutusta? Onko kuulia kahdenlaisia? Ei toki, vain Pekalle. Pekka tai painavan. Ja piikkarit. Pitääkin piikein. Ja kananpäät. Ehkä yksikään toinen ei ole nähnyt mitään tällä kentällä. Mutta minä olen. Ja siksi Monni diskataan. Monni tiskaa. Monni kuivaa. Ei kun pilli ja pulla. Ei! Minä tunnen sinut! Sinut hylätään! Ja Pekka on voittanut kultaa! Hienoa, Pekka! Turkkiasi. Ei se mitään. Minusta sinä olit paras, vaikka et olisi saanutkaan mitalia, Pekka. Oletko tavannut Harjukujan kavereitani? Onko sinne muuttanut uusia kissoja? Mitä Monni siihen sanoo? Eivät ne ole mitään kissoja. Pikkutepe häntä parka. Minne jäi hännänpää? Tyhmä pikku Pekka parka. Häntääsi et näe. Niin Monni jaksaa jauhaa ja toiset kannustaa. Ei oo! Ei saa! Kai niitä naurattaa. Upea. Kissaksi. Pekka Töpö häntä parka. Häntä ei ollenkaan. Älä ole turhan arka. Paina päälle vaan. Ja anna Monnin nauraa ja toisten räksyttää. Eks nää? Kun jääsi tyhmät läksyttää. Pikku teemme häntä parkaa. Häntä ei ollenkaan, mutta työn ei oo arka. Se on aina paikallaan. Kas Monni joutuu nurkkaan ja siellä häpeää. Ei kai, ja vai, ei vain kun Pekka tänne jää. Pikku
Pelkätään parka, minne ja hännänpää. Pelkätään hännän parka, häntääsin mennään. Kissat! Olemme kokoontuneet tänne miettimään, sallitaanko tämän jatkua. Maaseudun kissat, oi ja pälkkypäät tulevat tänne. Meillä on jo kovat ajat. Silakka kallistuu, kellariluukkuja tukitaan, rotat katoavat. Ja miksi? Koska maalaiskissat ja jopa jotkut hännättömät ovat niin leuhkoja, että tympii. Kaikki tämä, koska ne ovat ollakseen ja huijaavat. Mitä me sitten tahdomme? Tulevalta? Nostakaa tassu ja tassu ylös vaan. Tavoitteena järjestys. Mitäs niille tehdään? No pakotetaan se sinne takaisin. Mistä se tulikin? Siis maalle. Ihan oikein! Takaisin vaan! Mutta eihän niillä enää ole tilaa kissoilla maalla. Siitä puhutaan paljon. Ne jopa... Se ei ole meidän huolemme. Miten tässä käy? Tassut ylös! No pikkuneiti, miellyttääkö töpöys? Mehän voimme lyhentää vähän vaikka tätäkin. Älä! Hulluko olet? Millainen suursuosio! Ai. Ilmeinen päätös! Pekka! Mitä minä puhunkaan? Maalaistollot ajetaan takaisin navettoihin ja lantaläjiin heti! Miten? Miten me teemme sen? Saatte nähdä. Tulkaa mukaan. Tuolla puolen on ylempi Linnankatu. Kun ällöttävä töpöhäntä saattaa keimailevaa maitopartaansa kotiin. Hän kulkee ohitse. Juuri tästä. Koira! Sehän on vaarallinen. Ei nopealle. Ja Pekka Töpöhäntä on kultamitalimies. No tuskin Pekka sitten enää palaa. Okei. Pilli ja Pulla tähyilevät Pekkaa. Ja minä hoidan koiran, muut suojautuvat puihin. Tuolla se tulee. Se tulee sinne. Rolle? Mihin pikku Rolle on joutunut? Eikö kukaan ole nähnyt Rollea? Tuolla, kadun toisella puolella. Ai Rolle! Minun pikku Rolleni! Ei rauha. Nyt ei voi kivetä alas. Ei, Rolle, varo! Mitäs? Minun pikku Rolleni. Meow, wow, wow. Wow, wow, meow, wow, wow, meow, wow, meow.
Rolle! Pekka! Onnistui! Rolle! Tänne, Pekka! Pekka! Kissat! Meidän on pyydettävä Pekalta anteeksi. Voimme olla ylpeitä hänenlaisestaan. Hänhän pelasti pikku Rollen. Hurraa! Pekka töpö häntä! Pelkkä Pekka. Soitahan jotain Laaban. Hä? Ja onhan minulla viimeisin tässä. Siis kehrää maailmalle, zebran täytetyn jos posti toi. Anna suukko leijonalle, ei se kovin väärin olla voi. Siis kehrää maailmalle. Voisimmeko me tavata huomenna, Pekka? Huomenna perhe matkustaa maalle. Koko kesäksi. Niin ne tekevät joka vuosi. Mutta me palaamme syksyllä. Siis kehrää elämälle, kehrää sille kaikkineen, joka viimeltä jälleen. Kehrää kuulen jokaiseen. Kuinkahan tässä käy? Loppui hyvin. Kaikki hyvin. Jaha, täällä ollaan taas. Larssoni setä! Katso setä, meillä on kissa. Ai. Eikö se ole Seppä? On oikein hieno. Se on Pekka Larssonin setä. Se viihtyy täällä ihan varmasti. Varmaan. Sille pitää näyttää navettaa. Se on ensi kertaa maalla. Aha, niin. Juuri niin. Siis kehrää maailmalle, zebran täytetyn jos posti toi. Anna suukko leijonalle, ei se kovin väärin olla voi. Siis kehrää maailmalle, zebran täytetyn jos posti toi.
Anna suukko leijonalle, ei se kovin väärin olla voi. Siis kehrää elämälle, kehrää sille kaikkineen, joka viipeltä jälleen. Kehrää tuulee.